Moi, tässä kuultajan Kaimio. Tänään haastatellaan entistä media-alan perustutkinnon opiskelijaa Demidi. Että moi Demi. Hei Konsta, kiva olla täällä. Kiitos. Että ehkä me aloitamme, miksi sä valitsit media-alan? Haha, no se on mun isoin harrastus ihan lapsuudesta asti. On tehnyt piirrettyjä muovaillut Valhalla. Sitten on tehnyt semmoisia stop motion animaatioita mun äidin kännykällä. Sitten koulussa ja yläkoulussa on tehnyt semmoisia motion graphics animaatioita sovellukselle. Ja mä luulen, että tää on aika kiva homma. Oispa vielä kivempi päästä oppimaan sitä. Ja joo, näin se kävi. No juu, ja miten käsityksesti mediasta on muuttunut opintojesi aikana? Ei oikeastaan paljon muuttunut. Siis en mä voi sanoa, että jotain muuttunut negatiiviseksi tai ei oikeastaan, kun mulla oli aika realistinen pohja ja ainakin tähän päivään ei paljon muuttunut, niin mä tykkään siitä, mä viihdyn. Siis se on aika kiva. Missä sä suoritit harjoittelusi ja mikä oli arvokain? Ahaa, on suorittanut mun harjoitteluja tai top-jaksoja, näin niitä kutsutaan ainakin Vinnovassa, monella eri paikalla. Ehkä mun arvokain oli se kulttuurikuppila Brummin harjoittelu, kun pääsin tekemään ihan kaikenlaista työtä. Eli on tehnyt niille verkkosivut, on tehnyt valokuvausta, videokuvausta, miksausta myöskin. Se oli aika haastavaa, mutta joo, siitä tuli tosi mielenkiintoinen jakso ja joo, suosittelen tätä paikkaa. Juu, mitä neuvoja antaisit itsellesi ensimmäisen vuoden opiskelijana? Semmonen. Tää on aika loistava kysymys. Hei kuule, kun on stressannut aivan sikan paljon, siis oikeasti. Varsinkin mulle ulkomaalaistaustaisena se oli isompi haaste kuin muille ehkä, en mä tiedä. Mutta kyllä innolla mä pääsin eteenpäin ja verkostoi, tää on mun ensimmäisin ja ehkä suurin vinkki, verkostoi hyvin. Kun mun verkostointi oikeasti on antanut mulle paljon mahdollisuuksia ja uusia suhteita. Ja se oli todella laadukasta, varsinkin tällä alalla. Se on tärkein juttu ehkä. Ja sitten toinen tietenkin intohimo, että sä meet kotiin painostamaan omaa projekteja tai omaa sivujuttua, joka on jonkin verran liittynyt alaan, sekin toimii ja siitäkin itse asiassa saa opseja, siitä mä en tiennyt, mutta joo, siitä on saanut opintopisteitä ja älä stressaa, kun taas mä oon stressannut tosi paljon, mut joo, se kyllä sä onnistut ja sä pystyt siihen, jos sulla on intoa. Ja se on oikeasti sun asia, sun polku, sun ura. Ja. Että juu, mitkä projektit ovat jääneet parhaiten mielisi? Niitä on monta, mutta joo, sit toi yksi, joo. On tehnyt kerran striimaustyön. Mulla oli tiimijäsen ja se oli joku luentosali. Mutta se tiimijäsen oli sen verran, siis hän on antanut mulle mahdollisuuksia, voin sanoa niin, että mun piti periaatteessa hallinnoida videomikserin sekä äänimikserin. Siellä oli mikroja ja kaikki kamerat, semmoisia robottikameroita. Niin siis piti juosta yhdestä paikalta toiseen koko ajan, niin kuin
tunnin tai pari tuntia putkeen, niin toi oli aika haastava, mutta joo, se kyllä jäi mun mieleen. No joo, mutta ei kiputa selkaa ehkä, kun lopetaa. Joo, kyllä, joo, sitä oppii tietenkin. Ja viimeinen kysymys, että jos media ei olisi, mitä sä tekisit? Jos media ei olisi ollut, niin automaatiota. Siis mä oon iso automaation jätkä. Kyllä, kyllä. Kun mä tykkään semmoisista algoritmista, makroista, kaikista ohjelmointijutuista, kun en ole itse varsin hyvä koodari, en voi sanoa, että mä oon kouluttanut, mutta joo, mulla on vähän kokemusta ja se on todella, todella kiinnostava aihe. Tai robotiikka, no sekin liittyy siihen, joo, kun se on mun toinen intohimo ja ehkä siitä mä saan aika paljon hyötyä media-alan projekteissa, kun pitää esim. Tehdä makroja tai automatisoida jotkut tiedoston siirrot tai näin poispäin, niin se on, joo, se tukee mun kyllä uraa. Noin. No juu, Demit, kiitos, että löysit aikaa vastata mun kysymykset. Ehkä ne auttavat ihmistä. Yes, kiitos. Kiitos, moi. Kiitos paljon, moi moi Konsta.